Rosa Frimodik joukkue pääsi pitkästä aikaa omatoimisten harjoitusten jälkeen tänne Manskarin parketille. Miltä treenit tuntui? Kovaa mentiin. Hiki tuli. Mukava palata taas takas Manskarille evakosta. On laitettu lattia kuntoon, niin mikäs täällä pelataan? Hyvä. Koska sen seuraavat treenit? Huomenna palaamme 9.30. Koska on eka harjoituspeli? Nyt laitoit pahan. Kyllä varmaan siinä syyskuun alkupuolella on. Okei, hyvä. Ei muuta. Tsemppiä treeniä. Kiitos.